Hei! Nyt mä oon oppinut vilkuttaa tänne kameraan, enkä tänne. Tänään nukuin yhteen, koska olin eilen 5 asti hereillä, kun oltiin vähän tanssimassa hotelli Vantaalla, vähän niinku kunnon meininki. Oli hauskaa. Ja nyt on joogannut tänään, mä oon jopa saanut joogattua. Mulla on tänään vähän tämmönen krapula kautta rokulipäivä. Mä en käytä alkoholia, mutta sit valvomisesta tulee kuitenkin sellainen vähän sellainen väsynyt olo. En oo nukkunut ihan niin välttämättä täyspainoisesti, kun olisin halunnut ja voinut. Nyt mä teen itelleni ja Miikalle vähän iltapalaa. Me tossa painittiin, että lähdetäänkö ulos syömään vai ollaanko kotona ja mä en jaksa lähteä mihinkään. Mä teen tällaisen tosi yksinkertaisen simppelin ruoan meille ja katsokaa, mitä ihanaa mä olen luonut. Elikkä, täällä on nyt siis ihan vaan suikaloitua paprikaa, kurkkuu ja sitten avokadoa. Sitten mä teen, täällä on kastiketta, mitä olen sekoittanut. Tässä mä teen sitä vähän lisää vielä. Siinä ei ole mitään muuta kuin soijakastiketta ja sitten wasabi tahnaa. Eli sitä ja sitten täällä meillä kiehuu oikeastaan valmistakin jo riisiä. Eli niistä tehdään semmonen, se on niinku tämmönen laiskan naisen sushi. Eli mä otan lautaselle tuota riisiä ja sitten mä sekoitan siihen tuota kastiketta ja sitten mä syön noita vihanneksi samalla kun mä syön sitä riisiä. Ja se on ihan sika hyvää. Tuohon voisi laittaa porkkanaa, tofua, vegaanista jotain, tuorejuustoa jos haluaisi, ihan mitä vaan. Mutta mulla ei nyt muuta löytynyt kaapista kuin noin. Ja sitten me vaan snäkkäillään noita vihanneksi samalla kun me syödään sitä riisiä tämän kastikkeen kanssa. Oh! Mulla on hirveä nälkä. Tässä ensimmäinen annos. Aika pieneltä näyttää. Taidan joutuu ottaa ainakin toisen annoksen. Oh, tää on niin hyvää! Toivottavasti tykkäsitte mun... mikä se oli? Laiskan naisen sushi-reseptistä. Se oli aika herkullista. Mä söin 2 lautasellista niitä. Nam. Nyt mä oon menossa nukkumaan, joten hyvää yötä. Kiitos, että katsoit videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!